No niin, terve taas kaikille. Niin kuin kuvista näette ja otsikosta varmaan pikkukuvasta. Tänään avataan kaikki meidän spinnit. Niitä on jotain 30 kappaletta. Ei ole hirveästi, mutta näitä on 10 superspinni, niin ne varmaan kiinnostaa porukkaa. Tosissaan ostin sen talon, sen linnan. Niitä sain ne spinnit, 10 spinniä ja... Nyt sitten nähdään, mitä näistä tulee. Nämä on tää peruspinniä vielä. Näistä ei niin oikeastaan auta mitään. Kunhan nyt jotain rahaa sais. Tää kivoja auta, niin se riittää mulle. Joo, just näin. Tosi hyvä summa. 190 tonnia, se on niinku iso rahaa. Saattiin. Ruskee takki, ei kiinnosta. Joo, ei, alle 10 tonni, ei. Toinen takki. No saa nyt pomppertakkia ihan vaikka muiden jakkaa kohta. Ja sit saattiin mustat housut. Joo, mulla on kyllä kaapissakin mustia housuja. En tarvi pelissä niitä enää. Ja sit saattiin pipoa. No, kevät pipoa. Se on ihan ok. Joo, nyt on vähän huonoa kyllä ollut tuuria tässä. Ei! Ihan paskaa tuurilta tulee vaan kenkiä sun muita vaatteita. Nyt tarvittaa autoja ja rahaa ja naisia. Ja ottaa senttää. Joo, mutta kohta päästään niihin superspinneihin, niin se on se sitten se suurin potentiaali. Tämä on niinku tosi nopea jakso, mutta... Niitä nyt tarvii mitään muuta laittaa tähän jaksoon. Avataan vaan spinnit, se on siinä. 5 tonnia. Ihan... Turkkei rahasumma. No, saattiin auto. Ollaan menty yli puolivälin näissä spinneissä. Aivan surkeita. Spinnejä on ollut kaikki, ja se vaan jatkuu samaa linjaa. No, parempi, että nämä on surkeita kuin ne toiset. No joo, Porsche, no se kelpaa. Paikka onkin ihan turha auto minun tallissa, mutta mentä kerran jossain määrin, niin se on ihan ok. Ei, jees, kyllä, tuo on hyvää. Päästiin tässä 10 milin rikki rahasummassa. 100 tonnia, kyllä. Se kelpaa, siltä saa hyvä, sillä saa jo auton tuunattua. Ihan tappi, minkä haluaa melkeinpä. Oo, kyllä, nyt alkaa parantua. Hyvä. Raha on niinku tässä pelissä semmoista... Se kelpaa aina, vaikka sä ei tarviikka taas 100 tonnia. Koska rahalla saa sitten kaikkea, mitä tarvii. Ihan mitä ikinä vielä tuli rahalla saa kaikki. Ja tuo mulla on toki trämi, se on edition mallina vielä, eli ihan turha. Mutta talliin kyllä mahtuu. Ei. No, saatiin tanktoppi. Semmonen. Viimeinen spinni tämän jälkeen. Näistä spinneistä. Oi. Tuo mulla varmaan on jo tuo auto. Ihan paska. Nui, ja sit saattiin oikein rare T-paita, just. Ja sitten, ottakaa valmiita pojat. Tämän takia tämä video tehdään pääasiassa näiden spinnien takia, superspinnien takia, nyt avataan ne. Nyt lähtee tässä, mennään näköjään 12, okei, tää oli enemmän kuin 10. Joo, eli yli 30 spinniä. Pink hoodie, ai ihan, ihan surkea vaan spinni, mutta onneksi on jäljellä vielä monta. Nyt tarvittaa rahaa, kultaisia autoja, editioautoja. Just näin, kultainen auto, Tamo Rasemo, ihan joku random auto, 150 tonnia plus 20 tonnia. Tuo oli hyvä spinni. Noita vaan lisää, niin ollaan rikka. Ai, sinne meni alfa. Ihan surkea spinni. 3 vaatetta, se tietää sitä, että se on ollut epäonnistunut. Ui, se olisi ollut pemaari. Ei. No saattiin rekka. Iron Knight. Tota mulla ei varmaan oo, mutta se on aika halpa kaupassakin. No, ihan ok. Välttävä spinni. Ja sit saadaan töötti. No ja 2 vaatetta. Ihan surkee. Joo, nyt on ollut vähän tämmöstä kaksikosta meininkiä. Pemaari M2. Ei, ihan paska spinni. Joo, ne ollaan saatu rahaa ottaa 700 000, se on ihan ok, mutta sekin joka vähän... Nyt saatiin iso summa. Nyt oli hyvä spinni. Ja Nissan GTR, se on hyvä.
Ja kelpas kyllä. Ja nyt saattiin alfa tuo. Mulla muistin... Oi mitä helvettä! 700 000! Tää on kuvaa tuosta. 700 000 plus auto. Tuo oli varmaan ikinä paras pini, mitä ikinä on saanut. Mulla varmaan on tuo alfa, mutta... En oo varma. Se ei välttämättä ole samaa boostia tollu. Nyt seuraava spinni ja rahaa, no tuo ihan välttävä. Just se just. Tää oli kyllä hyvä spinni tuo, yksi. Saattiin lasit, no kultainen sekki. Ainakaan kultainen siihen voi olla tyytyväinen. Joo, kyllä kultainen auto taas hyvä. Tuo nopea auto. Ja viimeinen spinni. 6 minuuttia videon pituutta mennyt ja päästään jakson loppuun. Haloo Vartokin ääni, mulla on se varmaan jo. Mutta joo. Saattiin rahaa. Semmonen 2 miljoonaa vähän päälle. Yksi editioauto muistin mukaan ainakin tuli. Vähintään tuli yksi. Sitten tuli kultaisia autoja joku 4-5 kappaletta. Eli ihan niinku tämmönen keskiarvopyörityshomma. Ei ollut hyvä aika huono. Eli se meni tyydyttävä. Mutta joo, nyt kiitos kaikille. Forza jatkuu ensi kerralla sitten. Tehdään tässä perushommelia, ajetaan peliä läpi, kilpaa, tuunnattaa kaikkea. Mutta joo, kiitos. Se on morjens.